No niin, taas on kenraaliharjoitus, koska lauantaina järjestetään se valoshow ja ilotulitus. Ja tämmöistä 3 litran vesitonkussa hyvän tämän naamion, mikä se on jo naama. Ja ollaan ilmoitettu etukäteen Rajavartiolaitokselle ja Puolustusvoimille ja Suomen Tullille, että eivät saa käyttämään harjoittelut. Ja Ykyllä onko nyt sähkönaulilla tuon? Tuu Yky vähän eteenpäin laittamatta. Tuu vähän eteenpäin ampumaan sen. Tuosta minä olen vetänyt sen johonsta muuta pitkin. Kokeillaan sähkönaulilla, kun ei ole vielä toiminut. Älä vielä. Antsai kupsi, joukot.com